Seiso. Tarve 340 tarvitaan. 4 kuutioissa. Maa. Niin katsotaan se korko, mihin korkoon oli se kesäkeittiölattia tulossa. Seiso. Joo. Maa. Istu. Seiso. Joo, mä tarvitsin betonikiviä. Mulla on tämmönen vanha piha, johon laittaa vähän uusia kiveyksiä. Mä katsoin, että tässä on tämmöiset vanhanaikaiset kivet. Seiso. Joo, tässä löytyy antiikkikivet ja laava. Joo. Eli näissä on ideana, että tää ei ole ihan semmonen perus betonipintainen kivi, vaan tää on ruuhka. Eli tähän on saatu tämmönen kiva vanha ilme.